Liisa Akimov. Vesilahden kunta lakkauttaa Onkemäen koulun. Asia ratkesi eilen illalla äänestyksellä kunnanvaltuuston kokouksessa. Puolustajia oli 10 ja lakkauttajia 15. Koulun vanhempainyhdistyksessä tämän suuntaista päätöstä osattiin odottaa, mutta oltiin kuitenkin yllättyneitä siitä, kuinka moni lopulta koulua puolusti. Näin kertoo vanhempainyhdistyksen tiedottaja Inka Valtamo. Todella hienosti sitten valtuutetut jatkoivat sitä työtä, mistä tämä meidän vanhempainyhdistyksen ja Pro Onkemäki liikkeen väki on tässä vuoden tehnyt. Se hienosti saattoi loppuun asti ja todella ansiokkaita puheenvuoroja ja pohdintoja sekä arvojen että talouden kannalta esittivät siellä valtuustosalissa. Me olemme niin erittäin tyytyväisiä ja kiitollisia, kuinka he se asian siellä hoiti, mutta se ei nyt tällä kertaa sitten riittänyt. Päätöstä perustellaan säästöillä, mutta toisaalta sitten laskelmissa ei olla huomioitu esimerkiksi kuljetuskustannuksia. Teillä taas on ollut toisenlaisiakin laskelmia olemassa. Kuinka hyvin on otettu huomioon kaikki se tieto, mitä vanhempainyhdistys esimerkiksi tämä Pro Onkemäki on kerännyt? Meidän näkemyksen mukaan huonosti. Että kunnanjohtajan esityksestä kerrottiin, että Pro Onkemäki liikkeen vanhempainyhdistys on saanut julkisuutta ja herättänyt keskustelua. Ja että olemme toimittaneet materiaalia ja sitten taustatietoa ja tämmöistä vertailevaa tietoa päättäjille ja kunnanvaltuutetuille. Mutta meidän näkemyksen mukaan yhtäkään näistä meidän lähettämistä tai toimittamista tai järjestämistä jutuista niin ei ole sillä tavalla otettu huomioon, että se olisi vaikuttanut millään tavalla esimerkiksi kunnanjohtajan esitykseen tai selvitysryhmän raportin lopputulokseen. Että siitä ollaan todella surullisia ja kun ollaan haluttu tuoda tätä kuntalaisten osallistumista ja lähidemokratiaa ja näitä vaikuttamismahdollisuuksia eri-ikäisten kuntalaisten, niin koetaan kyllä se aika suurena epäoikeudenmukaisuutena, että ne on kaikki lakastumaton. No nyt on valtuusto asian päättänyt. Miten aiotte jatkaa tästä eteenpäin? Esillä on aikaisemmin ollut esimerkiksi sellainen ajatus, että Onkemäen koulusta tehtäisiinkin yksityiskoulu. Todennäköisesti tullaan tekemään valitus. Ja sitten kuntaan lähetetty ja kuntalaisaloite tästä ympäristökoulusta ei käsitelty eilen, oli vain liitteenä. Että se selvitetään, että täytyykö se kuitenkin vielä tuoda käsittelyyn, koska se on tämä valtuustokäsittelyyn tähtäävä. Ja meillä on nyt ensi maanantaina kokoontuminen, missä sitten puidaan tietysti tämmöinen purku tästä tilanteesta ja sitten varmasti sitten jaetaan tehtäviä, että kuka alkaa selvittää mitäkin eri vaihtoehtoja. Eli tämä yksityiskoulu, todennäköisesti se oli sitten jonkun jo voimassa olevan yksityiskoulun niin kuin tämmöinen satelliittikoulu. Tai sitten tämä kotiopetuskuvio, mitä eri mahdollisuuksia siinä sitten mahdollisesti olisi. Näin arvioi Onkemäen koulun vanhempainyhdistyksen tiedottaja Inka Valtamo ja toimittajana Mari Siltanen. Tampereen radio.